Tässä on valmis K70 softshell-haalari. Eli puhutaan näin isosta puvusta. Tässä on toi leopardikuosi, mikä on nyt valitettavasti jo loppu. Mutta tässä on semmonen vettä ja likaa hylkivä pinnote vielä tässä softshellissa. Ja kuten tuossa softshell-takissakin, niin tässä haalarissa on myös tää hihnalle aukko. Ja tähän haalariin on saanut ujutettu tosi paljon noita heijastimia, eli täällä on kauluksessa, rinnassa ja sitten on vielä tuolla kyljessä ja lahkeissa. Ja sitten on vielä tuolla pepun päällä. Ja tässä on vetoketjukiinnitys. Ja vetoketju aukeaa ihan tonne huppuun asti. Ja sitten täällä on vielä softshellista tämmönen tuulilista. Lahkeissa on resorit. Ja sisältä näyttää tältä. Eli tossa on toi valjas aukko. Ja täältä näkee vähän miltä noi sisäsaumat näyttää. Eli tää mikä täältä vähän jää näkyviin, niin tää on sitä heijastinterenauhaa.